Jos etsit halvinta paikkaa ostaa coinsia, käy ihmeessä tsekkaamassa fifacoinsbuy.com ja käytä koodia snipuksen 6% alennusta. Kaikki linkit on descriptionissa. Oikein hyvää päivää, meikäläinen on tosiaan snipuks ja mulla on tullut viime aikoina aika kiitettävästi tilaajia, niin sanomattakin selvää, että te olette parhaita, mutta mä haluan tätä jotain takaisin, eli niin kuin otsikosta varmaan näitte, mä pistän 1 000 000 coinsin accountin, niin sen jakoon, eli giveaway, miten se haluaa sanoa, eli joo, miten te voitte osallistua tähän, niin täytyy tilata mun kanava, tykätä tästä videosta ja kommentoida jotain tonne alas. Ja miten minulta voittajalle, niin mä pistän teille yksityisviestiä YouTuben puolella, mutta mä ilmoitan sitten myös Twitterissä ja Instagramissa, eli kannattaa seurata niitä. Linkit on tuolla videon kuvauksessa tuolla alla molempiin paikkoihin. Ja niin, ei siinä oikeastaan muuta. Osallistu ihmeessä, jos haluat. Mä en tiedä, mitä teette niillä coinsilla, FIFA 15 on kohta ohi, mutta voit vaikka ottaa pakkoja tai ihan mitä vaan, mitä haluattekin. Mutta joo, ei siinä muuta. Mennään seuraavan videon parissa. Se on nyt hetkeksi. Morjens!